Mikä on BIOS? BIOS on tällainen, joka tosiaan löytyy jokaiselta emolevyltä. Ne pieni, sanotaan vaikka emolevyn oma pieni käyttöjärjestelmä ja ohjelmisto, mistä löytyy sitten erilaisia säätömahdollisuuksia, millä pystyy sitten säätämään kaikenlaisia pienen pieniä asioita, mitkä vaikuttaa sitten jollain tavalla koneen käyttäytymiseen ja pystyy esimerkiksi kellottelemaan ja muuta pientä säätöä tekemään tältä BIOSista. Mitä kaikkea BIOSilla voi tehdä? No BIOSilla voi tosiaan säätää paljonkin asioita täältä emolevyltä ja kuten tässä nyt huomaamme, niin meillä on tämä käynnistynyt tämä BIOS tähän. Tämä useimmiten käynnistetään painamalla Dellia tai F2 tässä ihan koneen käynnistyksen alussa. Aluksi tulee tällainen ruutu, missä ollaan ES-modessa, niin sanottu easy mode eli helppo mode. Tässä on yleisimmät tiedot. Meillä löytyy täältä emolevyn malli, BIOS-versio, prosessorin tyyppi ja sen nopeus, muistien määrä, muistin nopeus. Sitten on missä sloteissa meillä on muistia, mitkä tuulettimet pyörii ja muita tämmöisiä pieniä. Meiltä löytyy kova levy ja pienet säätömahdollisuudet, onko meillä niin sanottu hiljainen modi, tehokas modi vai sitten tuo virran säästö. Päällä löytyy prosessorin lämpötila sekä sitten on pieni säätökäyrä tuohon tuulettimille, jolla pystyy sitten luomaan tämmöiset käyrät, että tietyn lämpötilan mukaan niin noi tuulettimet lähtee sitten pyörimään kovemmilla nopeuksilla, jolloin saadaan jäähdytettyä paremmin. Ja sitten kun halutaan mennä vähän syvemmälle tänne, niin täältä löytyy sit välilehtiä moneen eri käyttötarkoitukseen. Löytyy tämmöinen favorite-sivu, mihin voi sitten tallentaa ne eniten käytetyt asiat. Main-sivulta löytyy sitten BIOSin ja prosessorin tiedot, systeemin kieli, systeemin päivämäärä, systeemin aika, mitkä pystyy sitten tästä muuttamaan. AI-tweakerista löytyy sitten kaikki data, mitä halutaan, kun kellotetaan prosessoria tai muistoja, eli pistään hieman lisää kelloja näihin, saadaan pikkasen nopeutta lisää. Advanced on sitten tämmöinen, missä on huomattavasti syvempää tietoa ja säätömahdollisuutta, kuten niin prosessoriin liittyviä asioita, verkkokorttiin, USB-hen. Mitä ongelmia BIOSin kanssa voi tulla ja mikä on ensiapu niihin? No, käytännössä normaalikäyttäjän ei pitäisi joutua tekemään BIOSiin mitään muutoksia, eli sinänsä tällöin ei pitäisi myöskään olla sen kanssa ongelmia. Mutta jos siellä tulee tehtyä jotain muutoksia ja huomaa, että kone ei kunnolla toimi, niin sitten on tämä BIOSin nollaus just yksi vaihtoehto. Hyvä, jos pääsee itse sinne BIOSiin, sen pystyy tekemään suoraan sieltä. Sitten vähän niin kuin vaikeammassa tapauksessa joudutaan ehkä irrottamaan emolevyllä oleva batteri, joka nollaa sitten täysin tämän BIOSin. Ja ensiapu nyt ainakin, niin ohjekirjasta tietty löytyy jonkin verran sitten apuja myös siihen, että mitä kaikkea siellä pystyy säätämään.